mitähän tästä olisi muutama 100 kilometriä Kiinan rajalle. Etelä-Kiinaan, täältä Pohjois-Vietnamista. Mä istun bussissa matkalla Hanoista, pääkaupungista, Kampaan, Kampaan. Hanoissa viipyy vaan pari päivää. 2 kokonaista päivää käsittääkseni. Eikö siis 3 tietysti. Todellakin sen verran on ollut tapahtumaa ja muutoksia suunnitelmissa ja kaiken näköistä, että ei ole aina selvillä siitä itsekään, että mitä on tehnyt ja missä on milloinkin ollut. Täyttä elämää, varsin hurjaa, sosiaalisesti aktiivista ja myöskin oikeastaan paljon semmoisia tapahtumia, joista nyt ei viitsi julkisesti puhuakaan monista syistä. Niin, tässä on lennelty vähän edestakaisin ja matkusteltu edestakaisin etelän ja pohjoisen väliä. Pohjoinen on kylmempi, tosiaankin lähden mennä Kiinan rajaa, vuoristoisempi, köyhempi. Tuolla vuoristossa on paljon kyliä, joissa ihmiset on todella köyhiä. Niin kuin Laosissa on myöskin ja Kambodžassa. Ja meilläkin Nancyn kanssa oli Vietnamista semmoinen lapsi, jonka koulunkäynti me sponsoroitiin. Se on tosiaankin, hänen kylänsä sijaitsee tuolla Kiinan rajan läheisyydessä. Mä otin yhteyttäkin tähän organisaatioon Child Fund Australia, tai Child Fund Vietnam tietysti täällä, mutta Australia-organisaation kautta. Ja kysyin, että olisiko mahdollista maita käydä tervehtimässä. Main sponsorointi me aloitettiin 10 vuotta sitten ja sen loppui sitten 3 vuotta sitten, jolloin Mai täytti 17 ja hän päätti lopettaa koulunsa ja mennä naimisiin. Ja nyt Mailla on kuulemma 1 pieni tytär. Tänne tosiaankin Hanoihin lensin Saigonista, Ho Chi Minh Citystä, joka on tuolla etelässä oleva kaupunki, Vietnamin suurin kaupunki, ruuhkaisin kaupunki, kuumin kaupunki. Hanoi on enemmänkin tämmönen eurooppalainen kaupunki. Suomalaisittain katsottuna suurkaupunki, mutta niin kuin aasialaisittain katsottuna hyvin organisoitunut ja helppo kaupunki. Siellä esimerkiksi kadun ylittäminen on huomattavasti helpompaa kuin mitä oli Saigonissa. No, nyt tosin mä oon jo sen verran kasvanut tänne katuun kiinni, että olen ehkä jo itsevarmempi myöskin tuossa liikenteen seassa sukkuloinnissa. Ei todellakaan tarvitse odottaa mitään tyhjää aukkoa siinä liikennevirrassa soluttautuakseen mukaan ja mennäkseen siitä läpi. Siellä voi luovia, vaikka autoja tulisi joka suunnasta jatkuvasti. Niin siellä aina löytyy ihmisen mentävä rako. Pelko on siinä suhteessa huomattavasti vähentynyt. Sen ensimmäinen askeleen ottaminen on edelleenkin aika vaikeaa. Tosiaankin astua suoraan auton tai moottoripyörän eteen. Mutta ne ei täällä todellakaan aja niin kovaa kuin esimerkiksi muualla. Että kyllä sen eteen voi astua ja se antaa tilaa. Joo, mitäs tässä sitten vielä uskaltaisi kertoa? Niin yksi asia, mistä tässä on viime päivinä ollut puhetta sekä paikallisten kanssa että myöskin Facebookin välityksellä muiden, on se melukulttuuri. Että täällä on todellakin kaduttu hyvin meluisia. Jos ei sitä melua aiheuta liikenne, niin sen aiheuttaa kovalla soitettu musiikki monissa paikoissa.
ihmiset todellakin tykkäävät siitä velusta. Juuri enää paikallisen kanssa kaupungin keskustassa olevan järvenrannalla. Ja järvenrannalla olevassa puistossa, niin hän kuitenkin halusi kävellä ei veden viertä, koska siellä on niin hiljaista, vaan nimenomaan kadun vieriä, koska sinne siellä kuuluu ihastuttava liikenteen melu. Mullahan se nyt on ihan päinvastoin. Melu saa puolustautumaan ja hakeutumaan pois. Tekee olon jotenkin turvattomaksi, levottomaksi. Mutta täällä se on ilmeisesti päinvastoin. No, sehän on vähän sama juttu kuin Suomessa yökerhoissa. Että sinne hakeudutaan sinne meteliin ja melskeeseen. Että kyllä sitä on kaikkialla tavattavissa, sitä myöskin melurakkautta. Mutta hiljaisuuden kaipuu ilmeisesti on sitten vähän enemmänkin pohjoista tai arktisen ihmisen ominaisuus. Yksin tunturissa joikkaaminen. Se voisi muakin kiinnostaa jossain tuolla Vietnamin vuoristoissa. Tosiaan mä oon nyt kyllä useamman kaupungin täällä Vietnamissa nähnyt, mutta noin varsinaista maaseutua ja kyliä, sitä köyhää kyläkulttuuria en ole nähnyt. Nyt olen menossa sinne Kampaan ja siellä mua emännöi naisihminen, joka on paitsi opettaja, myöskin avustusorganisaation pyörittäjä. Ja hän on kutsunut mua jo useamman kerran osallistumaan avustusmatkoille, eli pakkaamaan auton kaupungissa riisiä ja ruokaa ja sitten ajelemaan sinne kyliin ja pystyttämällä kenttäkeittiö ja ruokkimalla kyläläisiä. Saa nähdä, tuleeko siitä nyt mitään. Mulla on 12 päivää tai 13 päivää, ehkä 12, kun se viimeinen lentopäivä ei nyt voi olla enää mun päivä, vaan se on pelkkää lennonottelua siellä kentällä. Tusinan verran päiviä vielä jäljellä täällä Vietnamissa ja mä nyt sitten tiedän, miten mä asian kanssa teen, että menenkö mä vielä joksikin aikaa sinne Ho Chi Minh Cityin, Saigoniin ja ostan uuden lennon sieltä Bangkokiin, ei maksa paljon, vai palaanko mä todellakin tänne pohjoiseen Hanoihin ja lennän sitten Hanoista Bangkokiin ja Bangkokin kautta Ruotsiin ja Ruotsin kautta Suomeen. Se on vielä päätettävissä. Niin tosiaankin, 2 viikkoa vielä Vietnamissa. Surkeaa on lähteä täältä. Kyllä täällä vielä 1 kuukauden ihan kevyesti olisi. Mutta sitten odottaa Ruotsia, ja Suomi ja Espanja. Katsotaan, miten siellä käy. Justiin tässä, kun sadepäivän ja sadeaamun kunniaksi, niin kävelin tuolla Hanoissa, niin ostin semmoisen hyvän moottoripyöräilijän sadeviitan, jota mä voin käyttää kävellessä sillä tavalla, että se takaa peittää mun repun ja edestä se peittää mun kävelykärryn. Kauniin viininpunaisen violetin sadeviitan. Ja sen kun sain käsiin, niin totta kai teki hirveästi mieli päästä sitä kokeilemaan ja mietin sitä, että kun pääsis sinne sateiseen Espanjaan toukokuussa. No, toivottavasti se ei ole kovin sateinen koko ajan, mutta pari sadepäivää voisi malliksi tulla, että mä saisin testata välineistöä. Niin, Espanja on mulle sitten seuraava tuntematon paikka. Ja hyvin ristiriitaisin tuntein on sinne menossa.
mutta onneksi mulla on sitten siellä asuva vietnamilainen ensimmäinen kontaktihenkilö, että on sentään jonkin verran pehmeämpi lasku. Tässä on todellakin noin 3 tuntia tultu jo ja vajaa tunnin verran jäljellä bussimatkaa. Ilmastoitu bussi, lähes tyhjä. Matkustajia on ehkä 4-5. Mä oon täällä takapenkillä. Yksin ilmoittautunut tänne taakse. Ja hintaa tulee ehkä joku 3-4 dollaria tälle matkalle. 3-4 euroa matkalle. 6 dollaria. Ei se kovin kallista ole. Saigonin katuja taas tallataan, eli entisen Etelä-Vietnamin pääkaupungin, joka vuonna 1975, kun jenkit hävisi Vietnamin sodan, liitettiin kommunistiseen Pohjois-Vietnamiin. Mä kävin myöskin tuolla kommunistisen Pohjois-Vietnamin pääkaupungissa Hanoissa. Ja hirvittävää joskus todeta, että ennakkoluulot joskus näyttävät pitävän aika hyvin paikkansa, kuten esimerkiksi se, että noin kommunistit on kamalia ihmisiä. No, että se ei johdu siitä, että kommunistit on kamalia ihmisiä, vaan kamalat ihmiset haluaa ryhtyä kommunisteiksi. Tiedän, tämä on hyvin provosoiva lause. Eikä ehkä pidä täysin paikkaansa, mutta tuli vaan mieleen tuolla esimerkiksi Hanoissa ja erityisesti Haiphongin kaupungissa, jossa ihmiset on niin hirvittävän karkeita, epäystävällisiä, tahdittomia. Esimerkiksi täällä kun ne hymyilee ja iloisesti sanoo hello, niin siellä ne katsoo halveksivasti ja nauraa päin naamaa. Tai osoittaa sormella ja nauraa. Sitten yhdessä kahvilassa mä juttelin työntekijöiden kanssa, flirttailin tarjoilijatyttöjen kanssa, jotka halusi tietysti englantia mun kanssa puhua. Ja ne oli pukeutuneet mustiin lyhyehköihin hameihin ja punaiseen puseroon teepaitaan. Elikkä asu oli suurin piirtein sama mitä mulla, koska mulla on tämmöset mustat shortsit ja viininpunainen Vietnam paita. Niin paikan omistaja hyvin röyhkeästi katsoi mua ja sanoi jotakin niille tytöille. Ja sitten seurassa ollut miestarjoilija, niin joka osaa aika hyvin englantia, niin käänsi mulle, mitä tää mies sanoi. Niin se just mun ulkoasuani moitti, että mähän on. Musta ei tiedä, onko mä mies vai nainen. Mä oon tolla tavalla pukeutunut. Lukuisia muita esimerkkejä. En hirvittävän räikeitä, mutta pienistä puroista kasvo se johtopäätös. No, nyt mä oon täällä Saigonissa. Eli Ho Chi Minh City, joksi kaupungin nimi muutettiin sitten, kun se liitettiin pohjoiseen Vietnamiin. Niin noista sodan tapahtumista mä tosiaankin muistan 70-luvulla, kun tuli seurattua uutisia, ehkä jo 60-luvun puolella pikkusen. Niin toki Vietnamin sota oli silloin aina uutisissa ykkösaihe. Silloin ei ollut tarkkaa käsitystä siitä, että mistä siinä oikeastaan on kysymys. Nyt jälkeenpäin sitä on sitten saanut vähän paremman selvyyden, kun on jotakin asiasta myöskin lukenut. Ja muutenkin ymmärtänyt maailmaa vähän enemmän. Mutta
vielä on todellakin näkemättä konkreettiset paikat, esimerkiksi My Line, Verilöylyn tapahtumapaikat, sikäli kun semmosia on. Joitakin muistomerkkejä on nähnyt ja täällä on ilmeisesti tulossa jonkinnäköinen voitonpäivän juhla ja loma. Niin, tässä kävelen liikenteen seassa. Ja liikenteeseen on jo tottunut tähän yrittävän pölyyn. Ei nyt mustiin pakokaasuihin, niin kuin Suomessa 60-luvulla saattoi nähdä piipusautojen pakoputkista tulevan, mutta kuitenkin sen verran liikenne on kovaa. Moottoripyöriä enimmäkseen tuhansia, satoja tuhansia moottoripyöriä ja takseja. Onneksi ei ole yksityisautoja vielä niin paljon, kun niitä on esimerkiksi Malesiassa jo, jossa elintaso on kohonnut kehitysmaan tasolta viimeisen 10-20 vuoden aikana jo sen verran, että yksityisautojen muodostamat liikenneruuhkat on ihan hirvittäviä. Mä tosiaankin olen majoittunut nyt tänne keskustaan turistialueelle, mikä merkitsee sitä, että hinnat on ehkä pikkusen korkeampia, mutta myöskin sitä, että elämä on helpompaa, koska ihmiset puhuvat englantia. Tässä juuri olen ylittämässä katua. Täytyy tehdä varovasti. Autoille pitää antaa aina tietä. Moottoripyörät antaa mulle tietä. Tai siinä mennään sillä tavalla sanattomasti sovitellen toinen toistaan kunnioittain ja toinen toiselle tietä antaen. Hyvin kaunis periaate. No, aina se ei toimi. Joskus saattaa joku murskaatua. Tuossa on jahtihedelmiä, jackfruitteja myyvissä kadunvarrella, mutta en ole vielä niin nälkäinen. Tuossa kävin mustan vietnamilaiskahvin, hyvin makean, eikä millään lailla kitkerän kahvin hörppäämässä. Muuta aamiaista en ole vielä ottanut. Jonkun kasvisravintolan käyn testaamassa ja vanhan tutun. Niin, viimeinen viikko tosiaan, itse asiassa vajaa viikko. 6 päivää jäljellä täällä. No, rehellisesti sanoen, ehkä se nyt on tarpeeksi ensi reissulle Vietnamiin. Hyvin tapahtumarikas ja mielenkiintoinen reissu, tutustuminen tähän maahan. Aina mä sanon, että tulen joskus takaisin, sillä mielellä lähden, että tulen takaisin, paitsi jostain maista ehkä ei, niin kuin Saksa oli viime vuoden pettymys. Mutta katsotaan, vielä on Aasiassa tutkimattomia maita ja ehkä muuallakin Itä-Euroopassa, Bulgaria, Unkari, Romania kenties. Niin, ja Espanjahan tässä on vasta jo parin viikon päästä. Ja Suomi ensi viikolla, Ruotsi. Ruotsissa vaan on yhden yön. Elikkä, joo, eiköhän tää riitä.